Kiitos, hyvät kuulijat. Lähdin tuosta samasta havainnosta, josta Juhana Vartiainenkin hyvinvointivaltio on erittäin suosittu tällä hetkellä. Pohjoismaiden kansalaisilta, myös maahanmuuttajilta, vahva kannatus hyvinvointivaltiolle ja mikään puolue ei selvästikään voi menestyä sillä tavalla, että ilmoittautuu hyvinvointivaltion vastustajaksi. Käydään kiistaa siitä, kuka oikeastaan omistaa hyvinvointivaltion tällaisena historiallisena luomuksena. Ruotsissa sitä kiistaa erityisesti käydään sosiaalidemokraatit ja porvarilliset puolueet, jopa sitä myöten, että patentti- ja rekisterihallitukselta haetaan tavaramerkkejä pohjoismaiselle mallille. Suomessa näkökulma on hieman toinen. Siellä täällä hyvinvointivaltiosta usein julkisessa keskustelussa puhutaan ikään kuin yhteisenä kansallisena projektina, kansallisen projektin tuloksena, tällaisen aika konsensushenkisessä tarkastelussa. Ja hyvinvointivaltion pelastaminen on hyvin monien poliittisten tavoitteiden yhteydessä esitetty niin kuin se viimekätinen päämäärä, miksi teemme tätä ja miksi tätä, miksi haluamme lisää maahanmuuttoa ja miksi haluamme rajoittaa maahanmuuttoa kilpailukyvyn yhteydessä, kilpailukykyä korostettaessa, ilman muuta kysymys hyvinvointivaltion pelastamisen keskeisenä argumenttina. Ja se on tällä hetkellä varmasti se useimmin politiikan perusteluja esitetty näkökulma. Tästä hyvinvointivaltion suosio on aika uutta. Sekä tosiaan hyvinvointivaltio ei syntynyt yhteisenä kansallisena projektina missään Pohjoismaassa tai missään muuallakaan, ja etenkään ei Suomessa. Ehkä Ruotsissa tämmöinen sosiaalidemokraattisen projektin sävy hyvinvointivaltion historiassa voidaan erottaa, ja tosiaan siellä poliittiset voimasuhteet ovat olleet tässä suhteessa toisenlaiset. Mutta erityisesti Suomen tapauksessa nähdään, että se on syntynyt ristiriitojen, kompromissien ja vähittäisuudistusten tuloksena, joka ei ole vastannut kenenkään alkuperäisiä tavoitteita. Sitten hyvinvointivaltio ei ole syntynyt kansallisesti sulkeutuneessa maailmassa. Se on syntynyt kansainvälisten vuorovaikutusten, taloudellisten, poliittisten riippuvuuksien, ristiriitojen kentässä. Pohjoismaat ovat olleet pieniä, suhteellisen avoimia talouksia, erittäin riippuvaisia viennistä, ulkomaankaupasta ja niihin liittyvistä häiriöistä, kriiseistä. Hyvinvointivaltion käsi, että katsotaan milloin hyvinvointivaltion käsitteen laajaan käyttöön, niin oikeastaan vasta siinä vaiheessa aletaan puhua hyvinvointivaltion kriisistä 70- ja 80-luvulla. Niinä vuosikymmeninä, jolloin sitä hyvinvointivaltiota Suomessa todennäköisesti rakennetaan. Se tulee nimenomaan tämän kriisipuheen kautta. Ja sitten hyvinvointivaltion puolustamisen yhteydessä. 80- ja 90-luvulla kaikkialla läntisessä maailmassa, myös Pohjoismaissa ja kaikkein ankarimmin Ruotsissa nousi vaatimuksia hyvinvointivaltion purkamisesta uusliberalismin hengessä. Mutta ne ovat vaimentuneet jääneet taka-alalle. Kun katsotaan tämän hetken tilannetta, niin menisin vähän tänne historiaan taaksepäin. Ennen kylmän sodan aikana yhteiskuntajärjestelmien konfliktiin kytkeytyi keskustelu hyvinvointivaltiosta, ennen kaikkea hyvinvointivaltion kritiikki, jota tuli monelta suunnalta. Vanha oikeistolainen hyvinvointivaltion kritiikki, jossain 50-luvun puolueohjelmissa, niin Suomessa kuin muuallakin, konservatiivisten puolueiden, oikeistopuolueiden puolueohjelmista, kannanotoista, keskusteluista näkyy se, että ollaan kovin huolestuneita siitä, yksilön vapautta rajoitetaan julkisen ja kollektiivisen sääntelyn tieltä. Perhettä ja yhteisöllisyyttä rapautetaan, kun valtiolle siirretään vastuu. Yritteliäisyyttä heikennetään tavattomasti ja itsevastuu vähenee.
verotus, laajeneva sääntely vie tällaiseen tulokseen. Moraali, erityisesti kristillinen moraali, madaltuu etuitsekkyyden tietä. Ja demokratia kaventuu, kun ryhmäetuja ajavat järjestöt, erityisesti ammattiyhdistys, saa valtaa. Kaiken kaikkiaan hyvinvointivaltio on tässä katsonut tällainen kalteva pinta sosialismin ja yksilönvapauden sortamisesta. Vain vasemmistolainen hyvinvointivaltion kritiikki ei pelkästään tullut kommunistien, vähän laajemminkin vasemmistolaisten tarkastelussa ja oman aikansa analyysissä. Hyvinvointivaltiosta puhuminen näytti katteettomalta lupaukselta siitä, mikä on mahdollista kapitalismin rajoissa. Ja sikäli kuin jostain sen tapaisesta hyvinvointivaltiosta voitiin puhua, niin kysymys oli toiminnoista, jotka täyttivät kapitalistisen talouden sisältämiä työvoiman uusintamiseen liittyviä tarpeita, siis työvoiman ylläpitämiseen, kouluttamiseen, työvoiman kvalifikaatioihin liittyvistä tarpeista, niistä, joista markkinat eivät kyenneet pitämään huolta. Ja se, että se kavensi demokratiaa kyykyttämällä köyhiä, sumentamalla työväestön luokkatietoisuutta. Ja kaiken kaikkiaan koitti pelastaa kapitalismin taloudellisilta kriiseiltä ja työväenluokan poliittiselta protestilta. Mutta vanha juuret on myös sellaisella ajattelulla, jota voisi sanoa luottamukseksi hyvään kehään. Ja se liittyy sieltä 1800-luvulta asti sosiaalipolitiikan työväenkysymyksen käsittelyn pohdinnan yhteydessä keskeiseen kysymykseen siitä, että miten tämä kansainvälinen kapitalismi, talouskilpailu, miten se ja kansallinen yhteiskunta suhteutuu toisiinsa. Hyvin monet eriväriset sosiaalipolitiikan hahmottelijat tätä pohdiskelivat. Ja sosiaalipolitiikan perusteluissa 1800-luvulta lähtien oli koko ajan mukana sekä tämmöinen yhteiskunnan kiinteyden ongelman ratkaisu, luokkaristiriitojen joko sovittelu siinä yhteiskunnassa tai sitten yhteiskunnan ratkaisevanlainen muuttaminen toisenlaiseksi niin, että nämä luokkaristiriidat voitaisiin hävittää. Ja tähän sitten toisena menestys kansainvälisessä talouskilpailussa. Ajatus, se perustelu, että kansakunnan menestys nykyisessä kovassa talouskilpailussa riippuu paitsi työvoimien määristä, myös työvoimien laadusta, niin se oli esillä 1800-luvun loppuun niin sosiaalipoliittisessa lainsäädäntöä suunniteltiin. Se oli aivan tavallinen peruste Suomessa ja muissa kohdissa. Sitten 1900-luvun puolella, erityisesti kun pohdittiin 30-luvun suuren talouslaman, mitä oppeja siitä tulee, se tämmöinen ajatus itseään vahvistavista prosesseista. Ei pelkästään nyt siellä niin kuin taloustieteellisen keskustelun sisällä, laajemmin yhteiskunnassa keskustelussa. Tässä ruotsalaiset taloustieteilijät, esimerkiksi Gunnar Myrdal, oli merkittäviä tässä. Että on tämmöisiä kumulatiivisia itseään vahvistavia prosesseja, jotka voivat olla noidankehiä, tuottavat ristiriitoja, köyhyyttä. Mutta että politiikalla voidaankin kääntää toiseen suuntaan hyviksi kehiksi. Ja 30-luvun talouskriisin jälkeen Pohjoismaissa nousee erityisesti nyt sosiaalidemokraattien voimin, mutta vähän laajemminkin tämmöisen yhteiseksi kompromissien kehyksiksi, luottamus hyvään kehään. Siis tällaisen siihen, että kompromissit eivät ole nollasummapelejä. Tällainen luottamus siihen, että taloudellisten ryhmäintressien välillä voidaan todellakin tehdä kompromisseja työntekijäkuluttajien, maanviljelijätuottajien, työntekijöiden ja työnantajien välillä. Ja että se on sitten organisoitujen eturyhmien osallisuus yhteiskuntapolitiikkaan. Ja toisen maailmansodan jälkeen tässä tämä niin kuin ideologisesti jollain tavalla laajenee sillä tavalla, että hyvinvointivaltion rakentamisen niin kuin tämmöisenä kehyksenä, joka saattiin tulkita hyvin eri tavoin, mutta jollain tavalla siellä
mukana se, että sosiaalisen tasa-arvon lisääntyminen, talouskasvu ja laajeneva demokratia on kaikki semmoisia tulevaisuuden suuntia, jotka lukittiin vähän eri tavoin, ja ennen kaikkea, että ne tukevat toisiaan. Ja että tätä hyvää kehää saadaan aikaan ristiriitaisten etujen kompromisseilla ja sitten tieteeseen luottavalla yhteiskuntasuunnalla, kansallisen yhteiskunnan sisällä. Ja se piirre, joka tähän vahvasti liittyy, oli jotain, jota voidaan kutsua produktivismiksi. Luottamus siihen, että sosiaalisen tasa-arvon lisääminen, sosiaalinen tasoitus, vapauttaa yksilön tuottavia voimavaroja. Pekka Kuusen sosiaalipolitiikka, 1961 ilmestynyt, tunnettu, erittäin usein viitattu teos, on tästä manifesti. Hän perusteli talouskasvua viittaamalla Suomen asemaan maailmassa, jos mielimme Ruotsin ja Neuvostoliiton välissä, jatka oma elämämme olemme tuominut kasvamaan. Ne oli kaksi kasvutietoista ja kykyistä kansaa aivan erinomaisesti. Erinomaisen kasvutietoisia ja kykyisiä kansaa. Ja sitten se, että kansanvalta, sosiaalinen tasoitus ja talouden kasvu näyttävät nykyyhteiskunnassa kytkeytyvän onnellisella toisiinsa, juuri tämä hyvänkään ajatus. Ja koko Kuusen paatos ja eetos siinä kirjassa on sitä, että sosiaalisen tasoituksen kautta me on yksilön tuottavia voimavaroja saadaan vapautta talouskasvun palveluksi. Ruotsissa keskustelua hyvinvointivaltion ja yksilön suhteesta on käyty viimeisten vuosikymmenen aika paljon. Muutama vuosi sitten ilmestyi Henrik Berggrenin ja Lars Trekodin kirja Är svensken människa, joka otsikko tulee erästä toisesta kirjasta 1940-luvulla kirjoitetusta. Ja siinä alaotsikko näkyy aika huonosti. Gemenskap on oberoende i det moderna Sverige. Ja otin tuon siihen, että esillä se oli sen takia, että tämä kysymys hyvinvointivaltiosta ja yksilön vapaudesta on ollut olennainen. Jo siinä, niin kuin tuossa jo esimerkiksi vanhassa oikeistolaisessa kritiikissä, mutta myös siinä kritiikissä, jota 80-luvulla enemmän tästä uusliberalismin suunnasta kohdistettiin holvaavaa hyvinvointivaltiota. Ruotsissa erityisen vahvasti esiin nousi keskustelu. Tähän kritiikkiin sitten on kehitelty, eli tutkijat ovat, jotka keskusteluun osallistunut, kehitelleet vähän erityyppisiä vasta-argumentteja, tai heidän tutkimuksia voidaan lukea vasta-argumentteja tähän. Historioitsija Lars Tegård on kehittynyt teesiä valtioindividualismista, tämä kirjan Svenskan människa kirjoittaja. Ja se ajatus, että Pohjoismaissa vahva valtio, sen sijaan, että se olisi tämmöinen holhoava rakenne, se on suuntautunut vapauttamaan yksilöä alistus- ja riippuvuussuhteista, lisäämään yksilön autonomiaa, yksilön resursseja, ennen kaikkea vapauttamaan yksilöä perheen, ylipäätään tämmöisen kuin yhteisöllisyyden muodostumista riippuvuussuhteista, jolloin yksilön vapaus ja samalla hieman tämmöinen erillisyys, jossa ollaan aika jota Tegård pohti tätä erillisyyttä. Se, että hänellä on tämmöinen Swedish School Theory of Love, joka perustuu siihen, että joka sopii Pohjoismaiden yleisemmin solidaarisuutta, ihmisten välistä solidaarisuutta ja rakkautta toteutetaan maksamalla korkeita veroja. Ja tanskalainen sosiologi Gösta Esping-Andersen kehitteli tulkintansa dekommodifikaatiosta tuossa 80-luvun lopulla 90-luvun alussa, jonka mukaan siis erityisesti hänen hyvin tarkkojen kvantitatiivisten laskelmien perusteella Pohjoismaille on ominaista se, että hyvinvointivaltio on suuntautunut vähentämään yksilön riippuvuutta työmarkkinoista, mahdollistamaan elämisen tarvittaessa työmarkkinoiden ulkopuolella.
työttömyyden kohdatta, työttömyyden tai sairauden, vanhuuden ja niin edespäin ollessen ajankohtaisia. Ja että Pohjoismaille tämä dekommunikaatio erityisominaisesti. Mutta nyt voidaan sanoa, ja se on tässä minusta niin tämän hyvinvointivaltion markkinateeman kannalta tärkeää, että nämä teesit ei tavoita sitä, että niin kuin yksilön tukeminen juuri siellä, ei pelkästään se yksilön valtiosuhteessa, vaan sosiaalisten suhteiden osapuolena ja ennen kaikkea myös työmarkkinan toimijana on ollut hyvin tärkeällä siellä Pohjoismaissa hyvinvointivaltiossa. Hyvinvointivaltion rakentaminen toisen maailmansodan jälkeen, se oli palkkatyöyhteiskunnan rakentamista tuonne 1980-luvun saakka. Täystyöllisyystavoite ja ajatus työstä oikeutena niin kuin yhdessä. Ja palkkatyön tekeminen normiksi ja normaaliksi ja samalla sen kytkeminen jotenkin kansalaisuuden ajatukseen. Siihen liittyy naisten ansiotyön poliittisten merkitysten muutos, joka Ruotsissa näkyy erityisen selvänä käänteenä 60-luvulla. Aiemmin naisten ansiotyö, sosiaalinen ongelma tai toimeentulon välttämättömyys 60-luvulta lähtien henkilökohtaisen vapauden lähde, tasa-arvon kysymys. Ruotsin työmarkkinahallituksella oli 60-luvulla muun muassa sellaisia naispuolisia virkamiehiä, joiden tuo virkanimikki oli aktiveringsinspektör, jotka olivat, joiden keskeinen tehtävä oli vaikuttaa siihen suuntaan, että kotirouvat saadaan työmarkkinoille. Esimerkiksi kolkuttivat oville ja korostivat, valistivat ihmisiä siitä, että miten tärkeää on työmarkkinoille. Ansiosidonnaiseksi painottunut sosiaaliturva, eläkejärjestelmä, se on tukemassa palkkatyöllä elämisen mallia. Se, että etuudet on siirrettäviä, vapauttamassa riippuvuudesta yksittäisestä työnantajasta ja edistämässä työmarkkinaliikkuvuutta, työmarkkinoiden toimivuutta. Julkiset palvelut sosiaalisina infrastruktuurina, jotka tukevat äitiyden ansiotyön yhdistämistä. Ja sitten se on näkynyt 70-luvulta lähtien kaikissakin pois, mutta Suomessa paljon pitempäänkin naisten vahva osallisuus palkkatyöhön, mutta samalla työmarkkinoiden sukupuolen mukainen eriytyminen, julkinen sektori hyvin vahvasti naisvaltaisesti töiden alueella. Se, että tämä että ajatus tästä aktiivisesta työmarkkinatoimijasta samalla kuin tämmöisenä tasa-arvoisena sosiaalisena kansalaisena, se on jotenkin kuullut tähän pohjoismaiseen malliin. Sen taustana on näkemys siitä ja se korostus, että työmarkkinat on aika erikoinen markkinoiden laji, että siellä työntekijä on työsuhteen heikompi osapuoli, se työvoimansa myyjä. Se on koko ajan riippuvainen, se työvoima on siinä, ei irtoa siitä myyjästään oikein millään tavalla, ja ja se eläminen on koko ajan riippuvaista siitä työvoiman myynnistä. Että se on heikompi osapuoli, jota sitten niin kuin jotenkin sosiaalipolitiikan ja työehtosopimusten keinoin saadaan tätä tilannetta jollain tavalla tasapainotettua heikomman suojelun kautta. Mutta pohjoismaisen käsityksen tähän niin kuin heikomman osapuolen suojelun ajatukseen on liittynyt sitten vähän pitemmälle meneviä poliittis-ideologisia näkemyksiä. Se, että semmoinen kuin julkinen ja kollektiivinen sääntely on nähty sillä tavalla, että se niin kuin me ollaan voimaannuttaa työntekijää työmarkkinatoimintaan. Työmarkkinoiden neuvottelu- ja sopimusjärjestelmä on näissä maissa 30-luvulta lähtien aika tavalla niin kuin, ja aika usein niin kuin näissä poliittisissa kannanotoissa, ei pelkästään ammattiyhdistysliikkeessä, on muutenkin kuin ajateltu osana pohjoismaista demokratiaa. Siis tämmöinen tasavertaisen kansalaisuuden ulottaminen työelämän suhteisiin sillä tavalla, että se sosiaalinen kansalaisuus, jota käsitettä brittisosiologi T.H. Marshall 40-luvun alussa kehitteli, että se on muutakin kuin sitä, että valtio takaa yksilölle erilaisia sosiaalisia oikeuksia. Se koskee niitä sosiaalisia suhteita työelämässä, työnantaja- ja työntekijäsuhteita.
Ja sanankäyttö on aina kiinnostavaa. Työnantaja- ja työntekijäjärjestöt ovat Pohjoismaissa työmarkkinaosapuolella. Kaikissa Pohjoismaissa sitä. Se on jopa EU-dokumenttien näissä käännöksissä. Siis EU-kielellä ne ovat sosiaalisia kumppaneita. Se on sinulla partners. Pohjoismaissa markkinat ja ristiriitaiset edut ovat tässä, ne ovat sitä horisonttia ja toiminta siinä. Sen sijaan katolisen Euroopan maissa jonka piiristä sitten tämä EU-kielenkäyttö tässä suhteessa on, tämä kumppanuuskielenkäyttö on tullut, niin siinä on tämmöinen taustana tässä ajatusta niin harmonisesta yhteiskunnasta eräänlaisena organismina, jossa kukin täyttää asianmukaisesti omaa tehtäväänsä. Erilainen ikään kuin tapa ajatella asiaa ja sisältää sen jutun, että markkinoiden korostaminen sillä tavalla, että se samalla edellyttää kollektiivista ja julkista sääntelyä. Luulen, että siinä on jotain saman suuntaista, mitä tässä argumentissa, niin kuin mitä Juhana Vartiainen tuossa ja toista näkökulmasta toi esiin. Sitten tästä ajankohtaisesta muutosta muutama puoli. Tuntuu, että kuitenkin tässä markkinoiden korostumisessa viimeisten vuosikymmenen aikana on semmoista uutta, joka nimenomaan muutoksena vaatii pohdintaa. Siis globalisaatioon liittyvä tuotteistaminen. Kilpailukyky sinänsä on kaikkea muuta kuin uusi kysymys Suomessa ja muissa Pohjoismaissa. Se on ollut tärkeä asia. Mutta globalisaation myötä niin kilpailukyvyn uudet merkitykset on tullut tärkeäksi poliittisen agendan määrittelyssä. Siis nimenomaan se, että kilpailukyky on ikään kuin toimintaympäristön kilpailukykyä globaalissa talouskilpailussa. Kansallisen yhteiskunnan eräänlainen tuotteistaminen, brändääminen tässä toimintaympäristökilpailussa, toimintaympäristömarkkinoilla. Joka jollain tavalla tuottaa sen tuotteistamisen läpäisyvoimaa ylipäätään yhteiskunnassa. Vie tuotteistamista alueille, jotka aiemmin oli voiton tavoittelun ulkopuolella. Jotenkin sen julkisen vallan hoitaman yhteishyvän piirissä tai sitten yksityisen elämän piirissä. No liittyy kuin julkisen ja yksityisen rajan liuventuminen sekä tämmöisenä kuin merkityksen julkinen valta markkina, mutta myös tässä niin kuin julkinen elämänpiiri, yksityinen elämänpiiri. Yrittäjyyden eetoksen laajentaminen myöskin niin kuin palkkatyöllä elämisen piiriin, siis sen normiston ajattelun, johon liittyy se, että se ajatus työntekijää heikompana osapuolena sääntelevästä kollektiivista ja julkisesta sääntelystä menettää voimaansa. Ja tietysti tästä tuotteista, mistä on esimerkkiä myös se, että pohditaan kovasti, että miten hyvinvointi- ja koulutusjärjestelmän toimintoja ja käytäntöjä voitaisiin tuotteistaa vientituotteiksi Suomessa. Jolloin jos hyväksytään tämä Espin Andersin dekommodifikaatio-teesi, niin siinä tullaan tavallaan siihen, että miten kommodifioidaan dekommodifioivia käytäntöjä tavallaan. Vaikea kysymys. Jollain tavalla kansallisvaltion tehtävissä hyvinvointivaltio ja kilpailuvaltio kahtena puolena näyttävät kytkeytyvän ja sulautuvankin toisiinsa. Siis hyvinvointivaltion pelastaminen on suosittu perustelu kilpailukykyä vaalivalle politiikalle. Toisaalta hyvinvointivaltiota puolustetaan ja perustellaan kilpailuetuna sitä kautta, että sosiaaliset turvaverkot, riskien tasaaminen mahdollistaa taloudellista toimeliaisuutta. Hyvinvointivaltio luo tietoon, osaamiseen, innovatiivisuuteen perustuvaa kilpailukykyä. Sosiaalipolitiikka voi toimia erityisesti EU-piirissä suositut käsitteet kuuluvat tuottavana tekijänä ja sosiaalisena investointeina. Ja että sosiaalipolitiikka on myös
niin kuin jo jotenkin olemukseltaan, mutta ei vielä kun sitä suunnataan erikseen, niin se on niin kuin aktivoivaa. No, hyvinvointivaltiota muovataan täyttämään kilpailuvaltion tehtäviä. Se voidaan kysyä, että miten pitkälle hyvinvointi- ja koulutusjärjestelmän tasa-arvoperiaatteita on mahdollista perustella kansallisia kilpailuja. Enkä minä tähän vastaa, mutta lopuksi vaan ihan viimeisenä se kysymys, että miksi tämä kysymys tuntuu mielekkäältä. Kansallisella hyvinvointipolitiikalla on ensinnäkin yhä selvemmin ylikansallisia edellytyksiä, jotka liittyvät siihen pääoman omien ja työpaikkojen liikkuvuuteen eri tavoin ja siihen, että esimerkiksi siihen, että miten verokilpailu voi uhata hyvinvointivaltion rahoituspohjaa. Että jos ei niin kuin ihan puhtaisi kansallinen hyvinvointipolitiikka edellyttää jotain ylikansallisia ratkaisuja, ylikansallista politiikkaa. Sitten se, että hyvätkään vastaus kansallisen kilpailukykykysymykseen eivät näytä riittää vastauksiksi moniin semmoisiin kysymyksiin, jotka ovat yhä enemmän kuin ylikansallisia. Kysymykset itsessään, kysymykset demokratiasta tai kansalaisuudesta tai yhteiskunnasta tasa-arvosta, elämän ekologisista ehdoista. Ja sitten vielä se, että vastaukset kansallisen kilpailukykykysymykseen eivät oikein näytä riittävän vastauksia myöskään talousjärjestelmän toimivuuden ongelmiin. Tämä talouskriisi on jotenkin viittaa siihen suuntaan. Euroopan unionin asema ja merkitys on tässä aika avoin. Voidaan kysyä, toimiko se EU:n päätöksenteko globaalien finanssimarkkinoiden vaatimusten välittäjänä kansalliseen politiikkaan, kansallisen toiminnan rajoitteeksi. Ja mikä tässä sitten on Euroopan integraatio ja kansallisten poliittisten järjestelmien demokraattinen legitiimus. Kiitos. Kiitos hienosta esityksestä. Voitaisiin ennen yleistä laajaa keskustelua, mä voisin kysyä Juhana Vartian, jos sulla haluatko tähän kommentoida heti jotain. Oli käytössä nostamia esiin nostamia asioita. Ehkä, jos mä voin ohjata, ellei tuossa spontaanista, mulla on ensin ehdotuksia, mihin erityisesti voisi tulla. Itse asiassa tämähän ei ollut kovin poikkipuolinen suhteessa siihen, mitä mä sanoin. Että musta se, mä lisäisin kyllä tähän, siis kun sä näet tämän kilpailukykydiskurssin ja sen keskustelun keskeisenä, niin täältä meidän ammattikunnan parissa se on kyllä tämä julkistalouden tasapaino, joka on se iso ongelma, koska kaikki Euroopan maat on vanhenemassa ja sillä tavalla niiden julkistaloudet on menossa konkurssiin pikkuhiljaa. Ja tämä työn tarjontapuhe on kun mun näkökulmasta se on yritys pelastaa julkistalouden tasapainoa, mikä on onnistunut muissa Pohjoismaissa jo paljon pitemmän. Vai ei tuohon ole mitään vastaavaa, että totesin vaan sen, että ette tarkastelin tätä hyvinvointivaltion näkökulmasta, on se tuotteistamisen joo. Teema oli tässä mulle keskeinen. Jos mä poimin tästä jotain, mitä mä nyt tässä suoraan itse ajattelin, kun kuuntelin sun esitystä, ja niille, jotka tuli sitten tässä niin kuin Paulin esityksessä. Siis oikeastaan nämä kolme teemaa, joista yksi on tämä verokilpailu rahoituspohjan uhkana. Eli siis tämä, kun meillä on vapaat pääomamarkkinat, ja se, että meillä on niin kuin kansallisesti selvästi, niin kuin, oikeastaan tässäkin on kaksi ulottuvuutta, jos on yksi, että pyrkimys kontrolloida finanssivirtoja, mutta sitten meillä on niin kuin, tästä pyrkimyksestä huolimatta, niin näyttää siltä, että suuri osa niin finanssisektorista, jolla on yhä enemmän merkitystä, niin me ei edes pystytä kontrolloimaan. Ja sitten siinä määrin, kun pystytään kontrolloimaan, näyttää, että se kontrolli on kuitenkin niin haavoittuvaista, koska ollaan koko ajan siinä kilpailussa, jossa muut ikään kuin tällaiset kansalliset valtiot tai muut systeemit pystyy tarjoamaan niin kuin sellaisia etuja, joita ei pysty. Tämä on yksi teema, josta saisiko kuulla, niin kuin siis tavallaan tämä, että jos on oikeasti, niin kuin uusi klassinen taloustieteen näkökulmasta hyvinvointivaltio on onnistunut systeemi, niin miten sitten tähän haasteeseen, sitten miten näissä on. Mutta sitten ihan eri tasoinen kysymys on, joka on niin kuin, laadultaan ihan eri tasoinen kysymys, jota nykyään siis isot kansalaisryhmät esittää ja joka niin kuin, herättää paljon poliittisesti niin kuin asetelmat uudestaan, on tämä, mikä tiivistyy muotoiluun. Paulilla esiin ekologisuutta, mutta se tiivistyy muotoiluun esimerkiksi, että kasvu, niin kuin rajaton kasvu rajallisella maapallolla.
että miten hyvinvointivaltio voidaan ajatella, että se, että miten me voidaan ajatella, että me kasvetaan rajattomasti tilanteessa, jossa kasvun rajat on jossain mielessä näköpiirissä. Mutta jos mä pyydän näistä vielä jotain kehittämistä, jos muuta. Joo. Okei. Tuota ensin tästä verokilpailusta, ja, niin se, sitä mun mielestä liioitellaan, koska nämä isot veropohjat on kotimainen työ ja kotimainen arvonlisävero. Ja me ei olla sellaisessa tilanteessa, ettei näiden suurten veropohjien avulla, plus sitten vähän enemmän maata ja kiinteistöjä verottamalla, niin kyllä me tämä onnistutaan rahoittamaan, jos me pidetään työllisyysaste riittävän korkealla. Ja meillä niin kuin Ruotsi ja Norja olisi ilman öljytulojakin tällaisessa tilanteessa, että kyllä se tämä työllisyyspolitiikka on se keskeinen, ja mun mielestä se iso ristiriita on siinä, että hyvinvointiyhteiskunta on niin kuin äärimmäisen niin kuin individualistinen ja taloustietoinen, ja se synnyttää ihmisiä, jotka aivan rationaalisesti käyttää tätä systeemiä hyväkseen, siis en sano sitä paheksuvasti, sitä on tarkoituskin käyttää hyväksi, mutta ja silloin se meidän yhteenlaskettu työpanos jää vaan vähän liian pieneksi suhteessa tällä hetkellä suomalaisilla normeilla ja eläkeikäjärjestelmillä. Se jää vähän liian pieneksi suhteessa siihen, mitä tarvitaan. Se on minusta se keskeinen haaste tässä. Tämä ekologinen puoli ja ympäristökatastrofi ja semmoista, mä en tiedä siitä mitään, mutta mä ajattelen näin, että mitä ympäristö ongelmia, katastrofeja, vaatimuksia, haasteita tuleekin, niin mä kohtaan ne paljon mieluummin maassa, jossa on vahva ylijäämäinen julkistalous. Ja se on nyt mun rooteliani koettaa perustella tätä ympäristötaloustieteen ja saa sanoa siitä sitten jotain viisampaa, että mitä ilmastonmuutos tuo tullessaan. Haluaisitko sä kommentoida tähän vielä jotain? Mä luulen, että tuossa monissa asioissa ollaan kyllä sen ongelman äärellä, että tämä hyvinvointivaltio on liittyy aika monin tämmöinen, se on kuitenkin tämä kansallinen yhteiskunta ja kansallisvaltion sisällä, että se on aika, tässä merkityksessä hyvin nationalistinen koko taustalta, johon on liittynyt myös se esimerkiksi tämän korkean verotuksen legitiimiys. Ja ne piirteet, jotka nyt sitten sanoisin, että hyvinvointivaltio tätä puolta ei ole niinkään nakertamassa se, että asiat, niin kuin, että jotenkin politiikka ja tarkastelut ylikansallistuis, vaan että se nationalismi saa vähän toisenlaisia muotoja, liittyy usein juuri tähän niin kuin ajatukseen Suomesta kilpailukykyisenä brändinä ja toimintaympäristönä, ja, jolla on sitten merkityksiä siihen, että mitä on se kansallinen solidaarisuus, johon se esimerkiksi verotus. Voinko mä kommentoida? Tämä on totta, ja minusta tämä nationalismi on erityisen voimakasta Suomessa. Se on voimakkaampaa kuin Ruotsissa ja Norjassa. Ja minusta tämä tulee taas vastaan tässä keskeisessä niin työväenliikettä kaihertavassa asiassa, eli tässä aktivointi- ja työtarjontapolitiikassa, jonka työväenliike kokee jotenkin loukkaavana, että syyllistetäänkö tässä työttömiä ja epäilläänkö kaikkien työhaluja. Mutta se, niin kuin vasemmistopuolueetkin omaksuu kernaasti tällaisen niin kuin uusliberaalin kurnuttajan roolin silloin, kun me aletaan puhua maahanmuuttajista. Vasemmistoliiton kansanedustajatkin sanoi eduskunnan, että ei pidä olla naivi, ei pidä päästää tänne sosiaalituristeja käyttämään hyväksi meidän järjestelmää. Ja eikö heille silloin tulla mieleen, että jos ne kerran ne järjestelmät on niin valtavan avosäkisiä, että ne houkuttelee tänne sosiaalituristeja, niin ehkäpä niitä sitten käyttää joku kantasuomalainenkin. Tämä on musta niin kuin suomalaiseen vasemmistoon ilmennyt niin kuin nationalistinen piirre, joka on täällä paljon vahvempi kuin Ruotsissa. Ja mä en tee sen kanssa kompromisseja. Mun mielestä ne todelliset proletaarit on tällä hetkellä niitä ihmisiä, jotka haluaisi tulla tänne, jotka tonkii kaatopaikkoja Filippiineillä tai hukkuu Välimerellä. Ja, sellainen ajatus, että ne tulee tänne sosiaalituristeina, mutta kukaan suomalainen ei sellaisia käytä, se on musta rasistinen. Ja itse asiassa on sitten historiallisesti niin, että Tanskassa, jossa tässä aktivointipolitiikassa ollaan pisimmällä, niin se synkkä tosiasia on, että se on se suurempi siirtolaisuus, joka on toiminut siinä pontimena. Näitä vastikkeellista sosiaaliturvaa, se meni niin kuin politiikassa helpommin läpi, koska sen kohteena oli ulkomaalaiset.
nyt, mutta tietysti oikeusvaltiossa sen kohteena on oltava kaikki, mutta se maahanmuuttokeskustelu on se, joka on sitä ylläpitänyt. Me ei voida ajatella muuta kuin ihmisiä ihmisinä. Ja työväenliike menettää niin kuin sen vanhan ryhtinsä ja niin kuin aatteensa, jos se ryhtyy nationalistiseksi ja ajattelee, että me ollaan jotain herra kanssa, joka on ahkerampaa kuin muu. Siellä olisi herra puheenvuoro. Niin, jos tämän keskusteluun, niin minulla tuntuu, että on niin sellainen, että minä kaipaan sitä yhtä niin kuin puuttuvaa elementtiä ja se on niin kuin, ollaan tämän niin kuin, talouden kilpailukyky, eli se, että jos verrataan esimerkiksi Suomeen ja Ruotsia, niin koko ajan keskustellaan niin Suomessa. Mä en siis ole, ne on maalittu, että mä en tunne, mitä keskustellaan Ruotsissa, mutta Suomessa keskustellaan niin tavallaan julkinen sektori, palkkatyön tai niin työntekijät ja niin kuin näistä asioista. Mutta sitten tulee niin kuin, mun mielestä sellainen mielenkiintoinen kysymys, että mikä on meidän taloudellinen ja niin kuin teollisuuden todellinen kilpailukyky? Onko se niin kuin johtamiseltaan riittävän osaavaa? Onko se kaikilta osiltaan riittävän osaavaa suhteessa siihen kansainväliseen kilpailukykyyn? Vai onko se niin, että siitä puuttuu jotakin? Että se on loppujen lopuksi se kohtalo onkin se, että pitää myydä Ruotsiin, että saadaan niin kuin riittävästi osaamista siihen kansainvälisessä kilpailussa. Ja tavallaan, jos ei ole kohdallaan, niin silloinhan se pohja meillä ei ole kohdallaan tälle hyvinvointivaltiolle. Tavallaan se on Suomen ja Ruotsin niin kysymys, että onko niin, että meillä on tavallaan niin julkinen talous ja tämä niin hyvinvointivaltio ajattelu on samanlaista, mutta se pohja ei ole yhtä vahva. Eli meillä ei ole pohjaa yhtä samanlaiseen hyvinvointivaltioon kuin se Ruotsissa. Mä voin sanoa lyhyesti sen, että toi kysymys menee niin kuin tällaisen niin kuin teknokraatin näkökulmasta, se menee ohi sen, mihin me voidaan vaikuttaa. Liike-elämä on mitä on. Ja meillä ei ole vipusimia, joilla me jotenkin tehtäisiin suomalaisista johtajista parempia, mutta periaatteessa ne markkinat on kansainväliset. Et musta me voidaan vaikuttaa työnteon kannustimiin ja yritystoiminnan kannattavuuteen. Meillä ei ole keinoja muuttaa meidän johtajia toisenlaisiksi. Se, että on tätä, miten sitä pohjaa ajatellaan. Tietysti Suomi ja suomalaiset on koko ajan vuosikymmen mittaan katsoneet Ruotsiin sillä tavalla, että Ruotsi on ollut sekä mallina että varoittavana esimerkkiä eri vaiheissa, mutta että kyllä ne viimeisten vuosikymmenen aikana tässä hyvinvointivaltiokehityksessä on selviä eroja siinä suhteessa, että Suomessa julkinen koulutusjärjestelmä on selvästi julkisempi kuin Ruotsissa. Ruotsissa lähdettiin 90-luvulla enimmätään friskuulla edistämisen linjalle. Ja tämän tyyppisiä eroja, joita on tietyllä tavalla, jotka jollain tavalla tuntuu olevan, niin kuin, olisivat niin kuin vastoin sitä niin kuin historiallista perintöä, ja jotka kuitenkaan, joita on vaikea sanoa, että kumpi on hyvä ja kumpi paha. Jonkin verran puheenvuoroja pyydetty seuraavaksi. Tässä on hyvä avaus tämä edellinen puheenvuoro. Mun mielestä tämä puuttuva elementti on enemmän se, että eikö niinku kehitysmaiden kehittyminen ole uhka meidän hyvinvointivaltiolle siinä mielessä, että niinku minä rationaalisena kuluttajana olen tietenkin huolissani siitä, että esimerkiksi mun lapsenlapset ei voi ostaa ilmeisesti ruotsalaisen vaateketjun Hennes et Mauritsista 2 eurolla teepaitoja. Vai en mä tiedä, onko mä voin olla tosi väärässä, koska mä nyt oon vaan opiskelen. Mä en kykene näkemään, miten kehitysmaiden talouskasvu voisi olla millään tavalla heikentää meidän asemaa. Luonnonvarat on kuitenkin niin kuin rajalliset. Joo, mutta talouskasvusta yhä pienempi osa on niin kuin luonnonvarojen ekstraktiota. Talouskasvu on enimmäkseen sitä, että sä voit ajatella, että sulla on niin kuin samat ruoka-aineet kuin ennen, mutta sulla on parempi keittokirja. Sä saat maukkaampaa ruokaa siitä, vaikka sä et ota luonnosta enemmän. Seuraavaksi
seuraava puheenvuoro. Mä oon kyllä pyytänyt jo monta kertaa askelta, että antakoon, että ei pitää yhdistä tasa-arvoista. Täällä on ollut paljon pyydettyjä puheenvuoroja, täältä jäämässä. Tasa-arvoista. Joo. Niin mä olisin kysynyt siitä vielä, että sä sanoit, että jos työmarkkinat on tarpeeksi joustavat ja palkat pysyy alhaalla, niin silloin työtä riittää. Kuin valmiita, kuin pitkälle tuota valmiita viemään sitä, että mennäänkö niissä palkoissa sitten johonkin sinne Kiinan tasolle, että voidaan kilpailla kiinalaisten tehtaiden kanssa, jotta se työ ei siirry sinne, vai missä se menee se raja? Onko tämä mulle? Joo. Ei missään tapauksessa. Siis kysy, jos tulee lisää työvoimaa työmarkkinoille, niin käytännössä se tarkoittaa sitä, jos me tutkitaan vaikka niiden reformien vaikutusta, joita Ruotsissa tehtiin 2007, jotka työsi paljon lisää ihmisiä työmarkkinoille. Eihän se tarkoita, että palkat laskisi. Se tarkoittaa, että palkojen nousu muutaman vuoden ajan on pikkusen hitaampaa. Ja se, että meillä on korkeammat palkat täällä, niin kuin Kiinassa, niin se johtuu siitä, että meillä on paljon korkeampi tuottavuus täällä kuin Kiinassa. Mutta jos me halutaan lisätä työllisyyttä, niin silloin täytyy saada aikaan sellainen sopeutumisvaihe muutaman vuoden ajan, jolloin palkkojen nousuvauhti ei täysin tyhjennä sitä tuottavuuden nousua. Ja tällä tavalla markkinatalous toimii. Kun tulee paljon lisää ihmisiä työmarkkinoille, palkat ei juuri koskaan laske, mutta ne nousee tilapäisesti vähän hitaammin. Sitten nousee taas nopeammin sen jälkeen. Mitään tällaista dramatiikkaa ei, jota sä luonehdit, ei ole olemassa. Sanoitko sitten, että ne ei lähde työt sinne Intiaan ja Kiinaan, jossa pidetään samassa palkat? Palkat ei ole semmoinen, jota voidaan mitenkään kontrolloida. Me ollaan markkinataloudessa. Ne sovitaan työmarkkinoilla. Se, mihin voi vähän vaikuttaa, on työmarkkinajärjestöjen tulosopimukset. Ja se mun suositus oli, että ei tehtäisi yleiskorotuksia ennen kuin työttömyys on laskenut vaikka 5 tai 4%. Sehän ei tarkoita, että palkkojen nousu loppuisi. Ne nousee sitten markkinaehtoisesti, jolloin sinne jää vähän enemmän tilaa työllisyyden kasvulle. Että sun palkkakehityksessä tulee olemaan ihan erinomainen sun työllä. Joo, kiitos erinomaisista esityksistä. Jotenkin tässä ajassa kuitenkin ehkä tässä poliittisessa keskustelussa niin tämä tämmöisen vapaus valita ja vastuu itsestä on hyvin voimakkaita äänen paljon ja kuitenkin aika usein sitä haastaa ehkä molemmissa esityksissä aika vahvasti esillä ole hyvinvointivaltion lähtökohdan riskien jakamisesta ja että monia asioita kannattaa ja on tehokasta tehdä tavalla, joka ei tavallaan osa tätä vapauden valita vastuu itsestä retoriikkaa. Ja mä olisin kysynyt, kiinnostaa molempien näkemykset ehkä kahdesta konkreettisesta sektorista. Pauli Kettinen tosiaan vähän mainitsi tätä koulumaailmaa, jotta siellä on markkinaistettu esimerkiksi meidän länsinaapurissa toisella tavalla kuin täällä, ja tällä hetkellä käydään aika kipakkaa keskustelua. Tavallaan, että millä logiikalla ollaan voitu tähän päätyä, koska tuossa Juhana Vartiaisen esityksessä oltiin jo, tavallaan todettiin, että se on semmoisia järkeviä asioita hoitaa yhdessä vähän kuin rokotusohjelma, tämä julkinen koulutus. Ja en tule itse asiassa Ruotsin keskustelua hyvin pinnallisesti, mutta minusta se on ollut hyvin niin kuin erikoinen valinta. Ja kun se ei ole tuottanut edelläkään kauhean todistettavia tuloksia, niin edelleen sitä väännetään. Ja nyt niin kuin Britanniassa käytetään Ruotsia esimerkkinä, että mentäisiin samaan suuntaan ja niin edelleen. Onneksi me olemme tänne Suomessa selvitänyt vähän erisuuntaisen keskustelun juuri näistä epäonnistumisista johtuen. Toinen sektori, jota täällä ei ole hirveästi käsitelty, mutta joka julkisen talouden kannalta tietysti tosi olennainen, on tämä sosiaali- ja terveys. Ja siinä minua ehkä kiinnostaisi erityisesti markkinaliberalisti, fundamentalistinen ja sosiaalitantan näkemys siitä, että kun näyttäisi siltä, että kun meidän järjestelmää uudistetaan, että meillä on kyllä niin kuin poliittisia voimia, jotka haluaa palotella tarkoituksenmukaisiin kappaleisiin, esimerkiksi erikoissairaanhoitoa niin, että se osa, missä tämä niin kuin riskien jakaminen, eli kaikkein kallein osa, kyllä jäisi julkiselle vastuulle, mutta sieltä erotettaisiin semmoinen osa, joka on niin kuin markkinoille, jossa tavallaan voiton tekeminen on hyvinkin mahdollista. Ja tämmöinen tavallaan osaoptimointi täällä järjestelmän sisällä itsestäni näyttää tällä hetkellä ehkä aika suurelta riskiltä, joka sitten niin kuin voi joskus myös vähän niin kuin naivilla argumentaatiolla ruveta menemään läpi, että tämä on niin kuin järkevää kilpailuttaa, me saadaan niin kuin hetkellisiä voittoja, mutta sitten tässä koko sosiaali- ja terveyskuvassa vie niin kuin väärään suuntaan sekä tavallaan niin kuin talouden tehokkuuden että sitten tämmöistä yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Se, että koulutuspolitiikan ja koulutusjärjestelmän kehittämisessä, niin se ollaan todella sen tyyppisen problematiikan ääressä, jossa on hirvittävän helppoa tavallaan argumentoida, että
että vanhemmilla täytyy olla oikeus valita. Ja tämä valinnanvapaus tuoda todella sellaisen ääri, jossa ei ole pelkästään yksilöstä, vaan siinä semmoisesta hyvin niin kuin keskeisestä niin kuin vanhempien ja lasten suhteesta ja lasten parasta ajatteleminen ja niin edespäin. Jolloin sillä joka on ollut esimerkiksi kysymys siitä tässä lähikouluperiaatekeskustelussa tai sitten julkiset koulut, yksityiset koulut Ruotsissa. Ja minusta se todellakin niin kuin se tämä argumentaatio tästä valinnanvapaudesta nimenomaan koulutuspolitiikalta vaatii sitä, että sille kehitetään vahvoja niitä perusteita ja argumentteja, joissa todetaan, että se viime kädessä on nimenomaan niin kuin sen tyyppi sosiaaliseen eriytymiseen ja epätasa-arvon lisääntymiseen ja sekä yhdyskuntarakenteen sisällä että koulutusjärjestelmän sisällä ja ihmisten niin oppilaiden opettajien sisällä johtava tie. Joo, mä olen, mun mielestä tämä kylmän sodan johtopäätökset on, että markkinatalous toimii yleisesti hyvin, mutta sosialismi toimii terveydenhuollossa ja koulutuksessa. Mä luulen, että Ruotsissa tullaan ottaa takapakkia näistä koulun yksityistämis- ja markkinaehtoistamiskokeiluista, mutta se mitä Ruotsissa tapahtuu on yleisesti ilmaus tästä ruotsalaisen yhteiskunnan valtavasta kokeiluhalusta. Siellä kokeillaan aina sitä, mikä on viimeistä huutoa. Se 70-luvun niin kuin sosialistinen offensiivi oli myös sitä. Siellä siirryttiin melkein sosialismiin. Nyt siellä mennään aika pitkälle kaikissa kunnien yksityistämiskokeiluissa. Mutta Ruotsi on siitä ihana maa, että siellä tehdään sitten valtavasti evaluaatioita ja sitten se poliittinen järjestelmä korjaa kurssia. Me hyödytään siitä, koska me nähdään, niin kuin me voidaan tietysti sanoa, että ähä kutti, että eihän toi toiminut. Mutta me hyödytään siitä, koska me kyetään näkemään, Suomessahan ei kyetä niin rationaaliseen kokeiluun. Täällä on niin konservatiivinen maa ja täällä on niin voimakkaat korporatiiviset intressit, että tämä on paljon jähmeämpi. Meidän kannattaa katsoa Ruotsia tällaisena niin kuin kiinnostavana kokeilunhaluisena naapurina, joka jatkuvasti oppii. Myös se poliittinen järjestelmä kykenee oppimaan. Mutta mä sinänsä uskon myös tähän, että siis koulu, tasa-arvoinen koulu on niin kuin parasta, mitä hyvinvointivaltio tuottaa. Lapset oppii toisiltaan ja koulujen segregaatiota täytyy yrittää välttää. Ja se on valtava kasvutekijä ja sosiaalisen liikkuvuuden tekijä. Peruskoulu on tavallaan paras suomalainen saavutus ikinä. Ja mä olen vähän samaa mieltä tästä sosiaali- ja terveyssektorista. Mä uskon yksikanavaiseen valtiolliseen rahoitukseen. Eli näissä asioissa mä olen sosiaalitantta fundamentalisti. Kaikissa muussa mä olen markkina-panastunut. Kasvo tuli toi demokratia ja kansainvälisyys ja paljon puhutaan tästä demokratian vajeesta, jolla sitten syntyy semmoinen epämiellyttävä tunnelma. Niin onko demokratian vaje niin kuin totta vai onko se nyt? Niin, minusta se, että jos nyt demokratiaa ajatellaan, siinä jollain tavalla ollaan vaikuttamassa niihin tekijöihin, jotka omaan asemaan vaikuttavat, niin se meidän demokratiakäsitykset on kuitenkin edelleen niin vahvasti sen kansallisvaltion sisäisiä ja ongelmat ovat rajat ylittäviä ja sillä tasolla, jolla ne ongelmat muotoutuvat, niin sillä tasolla ei ole olemassa minkäänlaisia demokraattisia käytäntöjä. Vaan tarkoittaa, että me ollaan itse demokraattisesti päätetty, että me ollaan siinä kansainvälisyydessä mukana. Silloin ollaan tekemisissä juuri se, että miten ajatellaan, missä määrin tämä edustuksellinen demokratia on sitten mitä ovat niin kuin sen rajat, mitä esimerkiksi muut sen tyyppiset osallistumismuodot, jotka on kansalaisliikkeissä tai paikallisyhteisöissä tai globaalissa kanssakäymisessä, siis ylipäätään tämä osallistuminen ja vaikuttaminen asioihin, joka tietysti luo edellytyksiä sitten nimenomaan sille edustuksellisen demokratian päätöksen kautta. Mutta myös sillä tasolla varmaan sitä laajennusta jotenkin tarvitaan sille tasolle, jolla ne ongelmat ovat. Siihen voi lisätä vain sen, että vaan tämä osallistuminen globaaliin talouteen tuo tämän korkean elintason. Tavallaan työttömälläkin on mahdollisuus hifi-laitteisiin ja jonkinlaisiin ulkomaanmatkoihin. Ja se on historiallisesti täysin ainutlaatuista. Siis. Ja se on vaan tämän globaalin talouteen osallistumisen ansiota. Ja äänestäjät haluaa senkin, sen korkean elintason. Kiitoksia. Olen Anne Metsilä.
teiltä olisin halunnut kysyä ensin, kun kävitte ilmaisua sosiaalinen tasaus. Eikö ole totta, todellisuudessa tarkoittaa teorioissa ja käytännöissä? Mafiarikollisorganisaation veljen ja sisarien herran 24/7 orjuudessa varastaen ja riistäen kaikilta niiltä, kelle jotakin varastettavaa ja riistettävää on sisältäen, niin ajatukset, ideat, tuotokset kuin tuotteet pyrkien hajottamaan kaikki eritasoiset ihmissuhteet ja ihmisparisuhteet. Teiltä olisin kysynyt, millä oikeudella ja perusteella te katsotte, että yhdelläkään ihmisellä on ollut oikeutta meidän ajatuksestamme lähtien tähän nykyiseen hetkeen, missä elämme tässä ja nyt toteuttaa globaalia hyvinvointivaltiota yhteisellä maailmantaloudella, koska kyse on samasta asiasta, mitä kysyin häneltä. Ja mainitsemanne markkinatalous yhteisellä pussilla ei ole markkinatalous, koska markkinatalous sisältää aina valvonnan, terveen järjen ja oikeudenmukaisten lainsäädäntöjen sisällä toimien. Teidän esittämänne puhe mukin huomioon ottaen tarkoittaa todellisuudessa kommunismia, eli anarkiaa, eli natsismia SS-mafian johdosta ja toimesta ja suojeluksessa. Ja sillä riistetään ja lakkaudetaan niin ihmisarvo, ihmisoikeudet, perusoikeudet, sananvapaus ynnä muuta. Totean vielä lyhyesti, että sananvapaus on oikeus ja velvollisuus jokaiselle puhua ja toimia aina ja kaikkialla totuuksien perusteella, ilman mielipiteitään pääosin. Ja sitä kautta toteutuu myöskin mainitsemana demokratia, joka tarkoittaa lyhykäisesti, että kenenkään oikeus ei mene toisten oikeuksien yli. Edustuksellinen julkinen hallinto ei ole demokratiaa, vaan numerdemokratiaa. Meillä on ollut tämän kiinnostava keskustelu. Nyt me ollaan käytetty niin paljon aikaa, että sellaisen tiedotusasian tässä kohtaa, että meillä on siis ensi viikon keskustelu. Nämä on ollut tähän asti torstaisena, niin ensi viikon keskustelu on poikkeuksellisesti keskiviikkona. Ja se on kello... No, normaali aikaan ja normaali paikka. Ja nyt mun täytyy luntata, mulla ei ole tässä, mä muistan teeman, mutta meillä on Leena Rantanen kirkon... Meillä on sijoittamisesta. Eettinen sijoittaminen teema ja Risto Saani, kiitos. Kirkko ja eettinen sijoittaminen. Meillä on Leena Rantanen, Suomen evankelis-luterilaisesta kirkosta, ja Risto Saarinen, joka on professori teologisesta kirkosta tässä keskustelussa. Tervetuloa ja kiitos paljon tästä keskustelusta. Erittäin paljon kiitos alustajille.